Nyt olen taistellut tunnin television kanssa. Yrittänyt päästä Veikkaus TV:n El Clasicoon, Real Madrid vastaan Barcelona. Tunnin olen yrittänyt saada striimiä auki. Veikkaus mainosti laajasti Ilta-Sanomissa ja Iltalehdessä ja netissä, että heillä on nyt ainutlaatuinen Veikkaus TV-tarjous. Yksin oikeudella Suomessa El Clasico. Ja nyt minä sain juuri lukea verkosta, että striimiä ei ole saatavilla, mutta pelaaminen, vedonlyönti menee kohteessa. Kiitos, piip, Veikkaus, ihan oikeasti. Siis ostatte yksin oikeuden siihen, ettei kukaan suomalainen pysty näkemään missään millään kanavalla El Clasicoa. Aika törkeä temppu. Hei, nykyaika. Laskekaa, kuinka monta ihmistä oikeasti seuraa jalkapalloa ja laskekaa, kuinka paljon trafiikkia se aiheuttaa teidän serverille. Varautukaa isoon kasvaneeseen liikenteeseen. Ja haloo, nyt on lauantai. Ihmiset lottoavat myös. Ehkä trafiikki sinne liikenteelle on muutakin kuin jalkapalloliikennettä. No, nyt sivut ovat tukkoiset. Siellä ei pysty pelaamaan ja minä pistin juuri hupparin päälle ja housut jalkaan ja olen menossa R-kioskille lottoamaan. Kiitos vaan. Huhhuh, kyllä tämä sanoi, että tämä oli niin kaikkien aikojen farssi. Tunnelmiani voitte muuten lukea Twitteristä, ROEXAE. Siellä kuvia ja tunnelmia tämän tunnin aikana. He ei voi muuta sanoa kuin, että piip, Veikkaus. Hehehehe.